Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa katsomaan ensimmäistä motovlogia kainuulaisittain. Niin kuin huomaatte, täällä helmikuussa vielä lunta piisaa. Tosin kun sillä etelässä kun pystyy jo kesärenkaalla ajamaan, niin tästäpä heräskin ajatus lähteä tekemään omaa vlogia näin talvisaikaa. Ja vähän itsestäni, niin mun nimeni on Tommi, asun Sotkamossa. Tästä voisi vähän avartaa teille esimerkiksi mitä tästä pyörästä löytyy, jotta tämä talvella ajaminen olisi vähän hieman helpompaa. Jos ketään muitakin kiinnostaa, että talvella ajaminen, niin mitä joutuu mahdollisia muutoksia. Aika pieniä. Pääsääntöisesti ne nastarenkaathan on ne tärkeimmät, mutta niin kuin esimerkiksi iskarin suojaaminen tuolta jäältä, että tiivisteet saa näissä keleissä niin rikki menemään, jos niitä ei suojaa mitenkään, koska niistä puuttuu ne osat, mitkä moottorikelkan iskareissa on, jotka kaapii sen jään. Niin pukeutumisesta sen verran, että ihan kerrospukeutumista, merinovilla alusasua alla, ohutta fleesekerrasto, ajohousut. No, Klaanin sähkötakki löytyy. Ei ole nyt tällä hetkellä päällä, mutta on se tuolla varulta alla. Ja sitten tämmönen, ei nyt mikään häävi, mutta tämmönen kelkkahaalari justiinsa. Että ja niin kuin kuvasta näkyy, kahvahanskat on jo paikallaan ja pyörässä itsessään löytyy nämä kahvan lämmittimet. Melko ohuet hanskat pystyy pitämään. Vähän reipas 10 astetta pakkasta eikä mitään ongelmaa ole. Se kun viimalta saa pinoa suojattua ja pystyy melko ohuilla hanskalla ajamaan eikä tarvi semmoisen tumppuja pittäneen. Tuossa näkyyhin niin kartiomallin tikkanasta on etusessa ja rallinasta on täällä takaisessa. Ja on ollut melko tyytyväinen näihin renkkaisiin, mutta toi etuunen saisi minun mielestä olla karkeampi. Se pöperölumeessa silloin ehkä vähän paremmin toimisi. Mutta toistaiseksi on tällä nyt pärjännyt. Ja pyörähän oli 2006 vuosimalli R-tonni 200 GS ja ei ole Adventure, on ihan normimalli, mutta tuolla sitten näkyy nämä iskarisukat, että tuolla kenon pitää nuo iskuvaimenteet suojata lumelta ja jäältä, että ei ala tiivisteet vuotamaan. Että se on paha, jos se jää menee sinne varteen ja särkee ne tiivisteet, niin ne on heti mentävä huolattamaan ne ja takaiskuvaimentissä näkyy sama. Ja vakioiskarit joskus vaihoin tässä oikeastaan viime kesänä vaihoin öhlissiin. Kyllä täytyy sanoa, että on ollut todella tyytyväinen, että pyörä niin käyttäytyminen kyllä huomattavasti parantui. Ja täällä on sitten vähän jalalle viimansuojatumus roskeläpänä tähän tehnyt ja kahvasuojista jo minä maininkin jo. Sitten tämä varmaan se, en keksi parempaa pleksiä, mitä tähän pyörään voisi kyllä laittaa. Ei tarvi korvatuluppia eikä mitään. Että antaa kyllä aika hyvän tuulen suojattu kivi Airflow. Että kuka suunnittelee pleksin vaihtoa, niin 10 plus tuolle kyllä. Että eikä siinä jatketaanhan sitä alkuperäistä pätkää, koska tää nyt piti pysähtyä erikseen kuvaamaan tämä, koska vasta opettelen näitä videoita tekemään ja se mikki siinä kypärässä vähän, niin kaiken maailman tuhinat siinä paikalla, niin ei semmoista videota kehannut laittaa, että palataanpa nyt siihen alkuperäisen pätkän pariin. Aikaisemmista reissusta, mitä on tullut tehtyä. Kahdesti on käynyt yksinään visitillä tuolla Euroopassa Alpeilla ja toissa kesänä kävin ekaa kerran tuolla Kartajärvellä Italiassa tuommoisella K-tonni 200 S-llä. Ja hirveä mukava. Siis ihan eka reissu koskaan ulkomaille ikinä moottoripyörällä ja Alpeille asti yksinä, niin aivan mahtavaa. En ole käynyt Norjassa enkä missään pyörällä. Hyviä paikkojahan tässä olisi lähempänä hienoja missä käydä. Enkä myöskään Venäjällä ole käynyt. Alpit oli kyllä semmoisen, että olin pitkän haaveillut, että kunhan siellä pääsen joskus käymään, niin sehän tuossa kesänä onnistui. Ja nyt viime kesänä kävin myös kans, mutta olin niin melko aikaisessa siellä
siellä ja niin jäi vähän nyt kaivelemaan, kun en Sveitsissä päässyt näille korkeimmille vuoristoteille. Ja oli melko pitkähin tuo suunnitelma, kävin Barcelonassa asti ja näin, mutta sitten tuli jo kiire takaisin, niin melko ajamiseksi meni tämä kyseinen reissu. Hienoja reissuja oli molemmat ja jäi niin kaivelemaan, että tässä heinäkuussa olisi seuraava kesäloma tulossa ja olisin taas lähdössä tuonne Alpeille paikkaamaan niitä kahta aikaisempaa reissua, missä en päässyt käymään ja oikeastaan muutamista paikoista tiennytkään, mitkä jäi vähän kaivelemaan, että ei hitsi, tuokin olisi ollut tuolla ja noin, niin ja kyllähän se on semmoista seutua, että kyllä siellä niinku, vaikka monta kertaa käypihin, niin aina löytää jotain uutta ja mahtavaa ja ne maisemat on ihan mielettömät, mikä vetää sinne ja ne mutkaset mäkiset tiet. Ja tarkoitushan olisi tehdä videoita, vlogivideoita tällä tyylin, missä tulee käytyä. Tässä kesällä tulee jossain tietyissä tapahtumissa käyty. Näistä voisi tehdä omalaisia jaksoja, mikäli töiden ohella niissä vaan pääsen vaan käymään. Ja vähän avartaa teille, mitä täältä meiltä päin meidän korkeusastetta löytyy, pyörätapahtumia ja muita tuommoisia mielenkiintoisia tapahtumia. Porttihan se alkaa tässä lähenemään jo. Oikeastaan kesäisin täällä käynyt aina semmoiseen aikaan, että täällä ei ole ollut auki, mutta nyt kävi vissiin mäijät. Mä käyn vähän katsomassa. Semmonen paikka se. Se oli kyllä aika mielenkiintoinen, ketä vaan aihe kiinnostaa, niin suosittelen joskus pysähtymään. Kannattaa tarkistaa tietenkin aukioloajat, ettei käy niin kuin monesti mulla on käynyt, että ei ole ollut paikka auki, mutta suosittelen kyllä käymään. Ja täällä on myös itse tämä Raatteen tie, sillä on vanha raja-asema Puomia, kuulemma tuolla 18 kilsan päästä ja siitä kulma päässä jotta kinttupolkuja pitkin tonne ihan Hossaan asti, että Enskan miehet huomioon, niin kannattaa valita reitiksi. Talvella ei nyt ole auki, ei pääse testaamaan, mutta ilman muuta tuun kesällä uudestaan testaamaan tämä avainput. Seuraavaksi ollaan Kerholla sitten ja jossa säilytän tätä pyörää ja alkaisi video hämöttämään ja videon tekeminen loppua jo tässä, että ei muuta kuin sitten editoimaan ja miettimään mitä sitten seuraavalle videolle voisi tehdä, että todennäköisesti varmaan tuossa maaliskuun lopulla on toi maalisajo tuolla Vaaran kylällä Paltamossa, että sinne voisi kurvata seuraavaksi vihdoihin Kerholla ja turvallisesti päästy perille ja niin. Ei muuta, jos tykkäsit, niin siellä on se se kuvake, millä saa sitten tilattua tämän kanavan, joten jos video kiinnostaa, niin ei muuta, tilaa kanava. Kuulemisiin.